Loikkasen viimeinen heitto, ja se ei muuta hänen asemiaan tässä kilpailussa. Mika Loikkanen on vuoden 2009 Kalevan kisoissa nelonen. Loikkasen paras 59.01 on kolmannelta heittokierrokselta. Sarjassa kaikki heitot ovat hyväksyttyjä heittoja, niin myöskin tämä viimeinen. Ja se kantaa 57.99. Loikkanen säilyttää kuitenkin asemansa sillä tavalla suomalaisen kiekon heiton kärki kuusikossa. Jouni Valdee puolestaan on tässä kilpailussa varmistanut paikkansa kärki kolmikossa. Suomen mestaruusmitali on siis jo varma asia, mutta väri on vielä auki. Metrin verran parannusta ja hän laittaa asetelmat uusiksi, mutta Ilme jo kertoi sen, että tällä viimeisellä rentous taisi olla hukassa, mutta mies on silmin nähden tyytyväinen ja mikäs on ollessa S-pronssi irtoaa tuolla kolmannen kierroksen rennolla heitolla, joka kantoi 60.05. Ja sitten on sellainen tilanne, että tässä on tulossa viimeisen kilpailupäivän jättipaukku, mikäli Franz Kruger ei viimeisellään pysty Mikko Kyyryä ohittamaan. On tilanne kuitenkin sellainen, että tämän kauden osalta vaikka Franzin muut heitot tätä 64-17 lukuun ottamatta nyt eivät olekaan ihan mitään maailmoja syleileviä olleet, mutta siitä huolimatta kyllä tässä yllätyksen poikasta vielä on ilmassa. Kolmen vuoden takainen Suomen mestari Mikko Kyyry johtaa kilpailua. Ja kaksi viimeistä Suomen mestaruutta voittanut Franz Kruger on kakkosena. 60-84 on Vaasa IS-miehen tulos. Ja nyt sitten lähdetään katsomaan, millaiset kilpailijan lahjat Franzilla on. Tämä saattaa tulla eteen jopa arvokisojen karsinassa heti ensimmäisenä tämä, että viimeisellä pitäisi vielä onnistua. Ja nyt nähdään sitten, miten se onnistuu viimeisellä täällä Leppävaaran stadionilla. Viimeinen heitto ja vaaditaan 61,5 metrinen. Sitä luokkaahan se pitäisi olla. Korkealle nousee ja tulee päälle 60 metrin aivan sektorin reunaan. Mutta enpä mene nyt veikkailemaan. Tässä eikä onneksi tarvitse veikatakaan, koska siellä on mittamiehet paikalla. 61,25 on Mikko Kyyryn johtotulos. Ja aivan sektorin reunaan tulee tämä Franzin viimeinen heitto. Ja se on 61,22. Mikko Kyyry on vuoden 2009 Suomen mestari. Ja se on yllätys ilman muuta. Mutta siitä huolimatta Franz on siis lähdössä Berliinin maailmanmestaruuskilpailuihin. Yllätys on jo. Toisaalta Mikko on heittänyt myöskin tässä kisassa tasaisen sarjan ja ansaitsee kyllä Suomen mestaruun. Nyt olisi se rennonheiton paikka sitten, kun mestaruus on jo varmistunut. Voi paineetta kiskasta kiekon taivaalle ja vielä kohentaa noita lukemia. Ja mikä jotta heittämällä 62,5 tähän kohtaan B-rajan, niin silloin keskustellaan kyllä kovasti vielä noista valinnoista, koska Kruger on jo kisoihin valittu. Ja jos tässä Kyyry onnistuisi esimerkiksi B-rajan tekemään ja on Suomen mestarina jäämässä rannalle, niin se olisi pieni spekulaattinen paikka. Kyllä, mutta se tietysti vaatii sen B-rajan, joka on 62,50. Lähteekö sitten rennosti tämä viimeinen heitto ja ennen kaikkea kuinka pitkälle kiekko kaartaa? Ei kaara B-rajaan, ei kaada 60 metriin, mutta tässä juhlii kiekon heiton Suomen mestari kolmen vuoden tauon jälkeen. Kervan urheilijoiden Mikko Kyyry on kiekon ykkönen. SM-kultaa tuli siis kesällä 2006 ja nyt täällä Leppävaarassa kesällä 2009 toista kertaa. Kaksi edellistä menivät Krugerille, mutta tänään siis Mikko Kyyry on kiekkomiehistä paras. Franz Kruger SM-hopeaa ja ikallisten urheilijoiden Jouni Valdeen niin ikään yli 60 metrin kaarella Suomen mestaruus pronssia. Ja siinä vielä vahvistus sille, mikä jo kerrottua tuli, eli kolme miestä kiekonheiton loppukilpailussa heitti päälle 60 metrin. Vuoden 2002 Suomen mestari Mika Loikkanen sijoittuu neljänneksi ja kisojen vanhin osanottaja 49-vuotias Pertti Hynni edelleen komeasti lähes 56 metriä. Toinen hyppykierros Aleksi Tammentie hyppyvuorossa 15.48 avauksensa. Jussi Tuunanen johtaa kilpailua, tämän vuoden kärkimies Tammentie. Ja nyt tulee hyvä loikka. Nyt tulee päälle 16 metrin loikka. Tällä kaudella 16.12 ennätyksekseen hypännyt Aleksi Tammentie.
pistää nyt sitten siinä pomput kohdalleen ja hyppää puolentoista metrin myötä tuulessa ja hyppää sen verran komeasti, että hyppää ennätyksessä Kalevan kisoissa 16-19 ja kilpailun ykköseksi. Ja uusi 16 metrin mies Suomessa, edellinen saatiin 11 vuotta sitten, kun Janne Harju vuonna 1998 ylitti 16 metriä, joten ei ole ihan jokapäiväistä leipää. Hirvoja korkea oli vielä ensimmäinen loikka, joten pikkusen kun sitä saa alemmas, jo hyppy jatkuu paremmin, saattaa vielä olla vaikka senttejä tulossa tuohonkin lisää. Haastattelussa tuoreen 400 metrin aitojen Suomen mestari Jussi Heikkilä. Ensinnäkin onnittelut Suomen mestaruudesta. Miten kommentoit päivän juoksua? Kiitoksia. Juoksu oli hyvä teknisesti. Ehdottomasti kauden paras juoksu rytmillisesti. Se meni yli 7 laidalle. 14, niin kuin se meni viime vuonna, kun juoksi lujaa. Ja nyt voisi ruveta kääntämään volumea suuremmalle palikan kohdalla, että se kestää juosta lujempaa. Aika painui nyt päälle tuon Berliinin B-rajan. Oliko se sinun tavoite alittaa se tänään? Totta kai se oli. Sitä koko kauden yrittänyt juosta. Lähelle pääsi. Nyt se on sitten valittu jo, että riittääkö viime vuoden rajaa tämän vuoden näytöt. Mä oon nyt vissiin näyttänyt omani. Enää niin siihen pystyy itse vaikuttaa. Mikä on oma tuntumasi? Toivoisit tietysti, että kisalippu Berliiniin tulisi. Ilman muuta toivon, etten mä sinne lähtisi. Jolle mä uskon, että mä oon kovemmassa kunnossa, mikä tuo aika näyttää. Lämmittelit tähän kisaan juoksemalla tuolla 200 metrin alkuerissä ja sinut nähdään myös illan finaalissa. Mistä moinen lämmittely? No se nyt on. Kuitenkin juoksee aina verryttelyssä pitkän vedon. Nyt oli aikataulullista sillä lailla, se olisi ollut saanut olla vartti enemmän, niin mä olisin ollut tyytyväisempi. Nyt tuli ihan vähän äkkiä tuo juoksu, mutta se mun mielestä on mukava juosta kakkosta. Se on tosi kiva laji. On hyvällä lyönsellä pääsee juoksemaan isolla stadionilla, hyvällä radalla, kovin jätkiä vastaan, niin musta kiva ottaa ilo irti siitä. Jäädän jännityksellä odottamaan, kuinka tuossa kilpailussa käy. Onnea siihen. Kiitos. Naisten pitkät aidat, siitä on luvassa varmasti mielenkiintoinen haaste, varsinkin Ilona Rannalle ja Emma Millardille, jotka käynevät Suomen mestaruudesta kovan kaksinkamppailun. Heillä on tämän kauden tilastojessakin eroa vain yksi sadasosa. Siinä on Ilona Ranta, Lappeenrannan urheilumiehet. Viisinkertainen tämän matkan Suomen mestari, niistä neljä on tullut peräkkäin. Ja sitten se viides on vuodelta 2001. 58.05 on tämän kauden tilastoaika. Ennätys on 56.48 ja Ilonahan on nähty myöskin arvokisoissa juoksemassa. Ja sitten Toijalan vauhdin nuori Emma Millard, joka oli juuri alle 20 EM-kisoissa neljäs. Siinä tässä kilpailunumerolla 3, 58.04 tällä kaudella juostu ennätys, oli täällä jo pituushypyssä mukana. Hyppäsi siinä ennätyksensä, oli viime vuonna tällä matkalla kolmas. Ja näiden kahden naisen kanssa käydään kova taistelu Suomen mestaruudesta. Näin on, tulee varmasti loppusileän taistelu viimeisen aidan jälkeen mestaruutta ratkotaan. Nostasin tuohon kuvioon kuitenkin mukaan vielä Milja Kuika, joka tällä kaudella parantanut paljon ennätystä ja jo 59.01 juossut. Tosin tässä nyt odoteltaisiin sitä, että voittoaika painoa alle 58 sekunnin. Ja voidaan sanoa, että tässä lajissa on pientä tason nostoa nuorten naisten ansiosta. Tänä vuonna nähty 5 minuutin alittaja kuitenkin, joka on positiivinen tason nousun merkki. Ja näistä 5-3 on vielä kaiken lisäksi ennätyksiä. Ja kun lasketaan tähän vielä sen, että nyt mukana olevista Anni Suominen radalla 2 juoksi alkuerissä ennätyksensä 62.78. Radan 1 Anni Korhonen juoksi alkuerissä kauden parhaansa. Niin se kertoo siitä, että eteenpäin koko ajan ollaan menossa. Anni Korhonen, Anni Suominen, Milja Kuikka, Ilona Ranta, Noora Toivo, Emma Millard, Emma Niemi, Karoliine Bakka, naisten 400 metrin aita juoksu. Valmiit. Katkeaako tässä tosiaan 4 vuoden Ilona Rannan putki? Se nähdään. Rantaa vihreässä asussa lähtee erittäin kovaa. Ja ihan samalla tavalla voidaan sanoa radan 6 Emma Millardista. Tämä kaksikko menee melkein tasapäisesti ensimmäisen satasen. Ja siellä takasuoralla voitte tällä hetkellä seurata, että Ilona Ranta on aloittanut selvästi kovemmin. Tulee tosi kovaa tässä vaiheessa. Millard joutuu sipsuttelemaan jopa aidalle. Nyt on eroa kyllä syntynyt jo useita metrejä, mutta katsotaan sitten, miten loppu tulee. Ilona on tullut 250 metriä erittäin hyvin.
tulee myöskin siinä Milja Kuikka. Emma Milad alkaa parannella vähän asemiaan. Eroa on kuitenkin vielä Ilona, mutta lähtikö Ilonasta liian kovaa liikkeelle? Se nähdään loppusuoralla. Ja miten tullaan viimeiset aidat? Ranta johtaa edelleen kilpailua. Milja Kuikka kamppaili jopa hopea paikassa. Se olisi pieni yllätys. Ranta tulee ja ottamassa viidennen peräkkäisen Suomen mestaruuden. Emma Milad haastaa vielä. Viimeinen aita menee molemmilla hyvin ja kova loppukirin taistelu siitä tulee. Ilona Ranta johtaa. Menee Suomen mestaruuden. Emma Milad kakkosena ja Milja Kuikka tulee kolmanneksi. 57-81 näyttää täällä kello stadionilla. 57-81 kello näyttää stadionilla ja se tietää sitä, että ilman muuta tulee uusi kauden kärkitulos kotimaassa. Ja niin se vain on, että Ilona Rannan todella kova alku. Varsinkin ensimmäiset 200 metriä hän tulee erittäin kovaa. Ja kun Milad joutuu takasuoralla vähän sitten sipsuttelemaan vielä, niin lopussa ei enää ruuti riittänyt. Ilona Ranta ottaa yhteensä kuudennen Suomen mestaruuden ja viidennen peräkkäin. Rohkealla vauhdinjaolla Ilona lähti tosiaan tähän juoksuun, mutta toisaalta hän vetää 15 askeleen noin välit, niin siinä on juostava melko reippaasti, ettei mene rytmit sekaisin. Pikkusen se tässä lopussa maksaa kyllä tuon ajan suhteen. Onneksi kuitenkin painotaan alle 58, joten selvästi taas Ilona eteenpäin tätä kautta vies. Milja Kuikka juoksee todennäköisesti pronssilla oman ennätyksensä ja alittaa ensimmäisen kerran 59 sekuntia. Ilona Ranta on Lappeenrannan urheilumiehet ja naisten 400 metrin aitojen Suomen mestari, ja se on hänen urallaan kuudes Suomen mestaruus. Kolmiloikkakilpailu on kolmannella hyppykierroksella. Aleksi Tammentie yksinäisessä ylhäisyydessään tuloksella 16-19. Tässä Jussi Tuunanen, joka Lapualla heinäkuun alussa kohensi ennätystään kerta heitolla 42 senttiä. Loikki silloin 15-94 ja loikkii varsin hyvin myös nyt. Ei aivan ennätyksen tasolle, mutta ottaa tukevan otteen loikkakilpailun kakkossijasta. 15-72. Ja näette, että Mauri Kaattari on kilpailussa kolmantena tuloksella 15.02. Pientä tuloskertausta tähän väliin. Miesten pitkät aidat. Jussi Heikkilä, Liipurin urheilijat, Suomen mestari ajalla 50.84. Ari-Pekka Lattu, Lahden ahkera, kakkonen 52.04. Ja viime vuoden SM6, Panu Pasanen, viidiviesti parantaa kolme pykälää ja on Suomen mestaruuskisojen kolmas. Naisten vastaavalla matkalla Ilona Ranta, hänelle kuudes Suomen mestaruus ja kauden kotimaisella kärkiajalla. Tässä tulokset, Rannan voittoaika 57.82. Emma Milad Toijalan vauhti hopealla, ajalla 58.11 jäi 0,07 ennätyksestään. Ja Milja Kuikka ei vielä aivan päässyt siihen Mikan mainostamaan tavoitteeseen, alle 59 jäi 0,03 ennätyksestään, aika 59.04. Ilona Ranta, tästä odotettiin sinun ja Emma Millardin jännittävää kaksinkamppailua. Oliko ylimääräisiä perhosia lähteä tähän juoksuun? No joo, tavallaan oli, mutta sitten toisaalta se on tosi kiva, että tulee kilpailua. Et tietysti toivon, että juostaisi molemmat 56 ja sinne suuntaan, mutta on tosi hyvä, että tulee muitakin suomalaisia. Kokemus vei tälläkin kertaa voiton. Miten kommentoisit päivän kilpailua? No, kuulin tuossa loppusuoran halussa, että Emma alkaa nousta sieltä ja sitten ajattelin, että nyt lisätään vähän vauhtia lisää. Ja peitin itselläni puhuttelun tänä aamuna ja päätin, että tänään on työpäivä ja ylitöitä ja tehdä. Onnittelut Ilona. Kiitos. Seuraava loppukilpailu, naiset 10 000 metriä, tässä lähtölista. Mukaan on lähdössä kaikkiaan 10 juoksijaa, joiden joukosta yksi nousee etukäteissuosikkina ylitse muiden. Ja arvattekin varmasti jo perjantaina täällä 5000 metrin Suomen mestaruutta juhlinut Anne-Mari Sandell-Hyvärinen. Tässä näin numero yksi rinnassaan on ilman muuta juoksun ylivoimainen voittajasuosikki. Tältä matkalta Anne-Marilla on 4 Suomen mestaruutta. Perjantaina tuli vitosella 6, eli radalta yhteensä 10 kultaa maastosta saman verran, joten hän kyllä hallitsee edelleen suomalaista naiskestävyysjuoksua. Joo, mä luulen, että niin kuin nyt tässä nähdään, niin kärkeen saman tien ja tämä peli on
periaatteessa matkavauhdit on niin erilaiset näillä naisilla, että tämä on ratkaistu, kun on juostu 200 metriä, että Annukka lähtee omalle reissulle ja muut juoksee sitten toisenlaista vauhtia. Ja Anne-Mari on varmaan laittanut tässä kellon käyntiin ja luonut itselleen jonkinnäköisen aikataulutuksen ja juoksee tasaisella vauhdilla varmasti tuplamestariksi. Ja eilen oli 5.16.11 kohtuullisen hyvä aika täysin soolonen ja nyt näyttäisi, että joutuu menemään kaksinkertaisen matkan ihan yhtä soolonen. Kymppi on niin harvoin juostava matka tänä päivänä, että vain puolelta naisista löytyy tältä kaudelta tilastoaika. Sandel Hyvärisellekin tämä on kauden ensimmäinen kymppi. Muita etukäteen mielenkiintoisia nimiä voisi nostaa esiin. Numero 17, Forssan Salamien Anna-Mari Määttänen. Hän on tämän kauden tilasto ykkönen. Ajallaan 35-31. Ja sadasota tiellä 36, se on myös hänen ennätyksensä. Sitten numero 23, Maria Söderström, Helsingin IFK-juoksija, kokenut 35-vuotias urheilija, kaksinkertainen Suomen mestari aikanaan tältä matkalta. Ja hänen ennätyksensä on hyvä Söderströmillä 33-45-16, mutta se on jo vuosien takaa, sillä hän on kaikkien aikojen tilasto 10. Täällä haastattelussa voisi sanoa yksi päivän yllätys Suomen mestareista, Mikko Kyyrö, miesten kiekonheitto. Oliko voitto yllätys sinulle itsellesi? Oli se yllätys. Heitit tänään kolmesti yli 60 metrin. Mitä sanot päivän sarjastasi? No ihan hyvä tämän kauden heittoihin, niin ihan hyvä. Mikä oli se juttu, minkä löysit tähän kilpailuun, että kiekko lensi noin hyvin? En mä tiedä, se vaan tänään lähti kulkemaan ihan hyvin. Mitä sanot kenttäolosuhteista? No ihan hyvä, tietysti oli aika tyynet kelit, mutta muuten oli kiva, kun ei sataan. Miesten kiekonheiton edustaja MM Berliinin on Franz Kruger. Mitä ajatuksia tämä herättää Suomen mestarissa? No, kyllä siellä oikein mies on. Että kyllä Franz on mua kovemmassa kunnossa, että kun saa vaan heittonsa kulkemaan. Niin. Minkälaisia odotuksia olet vielä laittanut itsesi kohdalle tälle kaudelle? No, Ruotsi-ottelu, ei tässä oikeastaan muuta. Nyt enää. Toivotaan onnea sinne ja onnittelut vielä Suomen mestaruudesta. Miesten kymmenottelussa tilanne on mielenkiintoinen. Lassi Raunio ja Tero Ojala käyvät tiukkaa kamppailua mestaruudesta ja sitten tulee Tero Ojala. Keihän heitto paikalla. Ojala on hyvä keihäs mies ja se näkyy myöskin tästä. Todella komea heitto heti ensimmäisellä kierroksella ja se kantaa 66-97 ja alkaako tässä olla niin sanottua ratkaisun makua? No, vahvasti. Nyt täytyy ainakin Lassin heittää todella pitkälle, koska Tero on noin ennakkoajateltuna selkeästi parempi myöskin 1500 metrin juoksussa. Ainakin tässä saadaan herkulliset asetelmat päätöslajiin. Niina Kelo johtaa ensimmäisen työntökierroksen jälkeen naisten kuulantyönnön loppukilpailua. Ottelussa hän tuonsi päälle 14.40 ja tällä kaudella hän on työntänyt 14.89, joten tämä viime vuoden SM2 on tässä ilman muuta tiukasti kamppailemassa mitalista tässäkin lajissa. Ja vaikka meni kuulla ympäri sormista, kuten nainen itse totesi, niin se kantaa kuitenkin niin pitkälle, että tuo kärkitulos hieman vankistuu. Se on nyt 14.15. Suvi Helin kilpailussa toinen 14 metrin ylittäjä toistaiseksi. Naisten 10 000 metriä etenee tismalleen käsikirjoituksen mukaan. Anne-Mari Sandel Hyvärinen on suorastaan murskaavan ylivoimainen nyt, kun lähestytään puolimatkaa. Nimittäin tuo neljä juoksijan ryhmä, jonka hän nyt ohittaa kierroksella, on sitten se ryhmä, jossa ovat juoksijat seuraavilla sijoilla tässä kilpailussa. Numero 24, Valkeakosken Hakan Mira Tuominen on kisassa kakkosena. Anna-Mari Määttänen, Forssan Salamat, nousee nyt hänen ohitseen. Toiseksi Maria Söderström ja Jaana Honkanen täydentävät sitten tuon ryhmän, mutta Anne-Mari Sandel Hyvärinen menee keulasta ja menee kohtuullisen mukavaa vauhtia. Lähti vatkaan 3.20 tonneja juosten. Nyt siitä on pikkusen hiivuttu 5 kilometrin väliaika 16.50. Eli
Siitähän saadaan laskuopin mukaan 33.40, joka olisi yli minuutin kovempi voittoaika ja loppuaika kuin viime vuonna Annemarilla oli Kalevan kisoissa. Ja jotta maallikkokin saisi jonkun käsityksen tästä Annemarin vauhdista, niin todetaan, että kun 12 minuuttia oli kelloon täyttynyt tätä kympin juoksua, Annemari oli taivaltanut 3570 metriä, joten melkoisia Cooperin testin lukemia, niitä ladotaan tässä kolme perätysten, niin tavallinen kadunmies voi siihen mennä rinnalle köpsyttelemään, eikä kovin kauan pysy kyllä junassa mukaan. Tällä hetkellä Anna-Mari Määttänen, kauden tilasto ykkönen, koittaa pysyä tuossa junassa vauhdissa mukana. Ja näyttäisi siltä, että hän on hyvässä Sandel Hyvärisen peesissä karkaamassa tässä muilta mitalin tavoittelijoilta. SM-hopea on tavoitteena. Hänhän oli eilen tai vitosella täällä neljäs. Naisten kuulan työntö myöskin käynnissä, toinen työntökierros. Ykkösnaisemme Johanna Pulkkinen työntövuorossa. Avaustyöntö oli yliastuttu. 16.05 on tämän kauden tilastotulos. Ja nyt Pulkkiselta sitten työntö, joka napsahtaa sinne lähelle 15 metriä. Johannahan oli alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa. Sijoitus oli vasta 12. Hän on tosiaan työntänyt tällä kaudella 16.09. Ennätys on 16.09, mutta 16.05 on tämän kauden tilastotulos. Tämä työntö kantaa 14.98 ja hän on sillä kilpailun ykkösenä. Kolmiloikkakilpailu on edennyt jo viimeiselle hyppykierrokselle. Kaksi viimeistä kaveria vielä jäljellä. Jussi Tuunanen tarvitsisi nyt parannusta ennätyksensä, jos haluaa vielä. Ja miksei haluaisi haastaa Aleksi Tammentienä tässä kilpailussa, mutta siihen hän ei tällä kertaa pysty. Loikkii kuitenkin parhaimmillaan tässä kilpailussa 15.72, eli 22 sentin päähän ennätyksestään. Eli ihan kohtuullinen suoritus omaan tasoon suhteutettuna Jussi Tuunaselta, joka tässä kilpailussa tulee sijoittumaan siis toiseksi. Mauri Kaattarin 15.02 riittää SM-pronssi. Näin ollen se tietää sitä, että Aleksi Tammentie, Tampereen urheilijat 38, on Suomen mestari niin kuin oli viime vuonnakin. 16.19 on uusi oma ennätys, mikä on tässä kilpailussa hypätty. Juhan Meriluoto lopetti uransa. Juhan voitti urallaan 10 Suomen mestaruutta. Ja nyt sitten on Tammentie lähtenyt omalle urakalleen. Tänään tulee toinen Suomen mestaruus. Ja viimeiseen hyppyyn vielä lataus. 15.48, 16.19, kaksi yliastuttua, sitten 15.34. Eli kovin epätasapainossa ovat olleet hypyt ainakin tähän mennessä vielä. Ja vähän se näyttää nytkin siltä, vaikka pitkä loikka tulee, jos valkoinen lippu nousee. Kyllä nousee. Eli sieltä sitten Aleksi Tammentie lataa vielä viimeisellään 1,5 metrin vasta tuuleen ihan komean näköisen loikan. Siellä tosiaan 15.34 ja 15.48 saavat nyt jatkoksi sitten toisen päälle 16 metrin hypyn. Ja se on sen verran pitkä loikka, että se on 16.15. Eli ennätys jää sinne 16.19, mutta kaksi komeaa hyppyä, kun mietitään Tammentien taso SM-kisoissa. Kyllä, ja tässä 1,5 metriä vastasta jo teknisesti oli selvästi parempi kuin se 4 senttiä pitempi 16.19. Niin tässä vähän matalampi ensimmäinen loikka, ja loikat ikään kuin jatkuu ja vauhti säilyi paremmin kuin siinä hypyssä. Ikävä, että tuuli oli nyt vähän vastainen, joten myöskin vauhti hiljaisen. Miesten kolmiloikan Suomen mestari Aleksi Tammentie, Tampereen urheilijat 38, ennätyksellään 16.19. Jussi Tuunanen Lapuan Virkiä 15.72, hopeaa. Ja pronssia Mauri Kaattari, Himangan urheilijat, 15.02. Kymmenottelun keihään heitossa Lassi Raunio, Tampereen Pyrintö. Nyt on sellainen tilanne, että Tero Ojala hienolla keihäskaarellaan on ottanut ottelun ykköspaikan, kun yhdeksäs laji on meneillään. Rauniolta vaadittaisiin nyt kyllä hurjaa kaarta, kun hänen tasonsa liikkuu siellä 57 ja 58 metrin välissä. Tämä on 56-12. Joo, ja kyllä mestaruuteen nähden, niin kun tiedetään Teron voimat on niin vitosen juoksussa, niin näyttäisi, että keihäheitosta tuli siitä ajatellen ratkaiseva laji. Naisten 10 000 metrin alkutahdit nähtiin tovi sitten
Anne-Mari Sandell-Hyvärinen karkasi 100 metrin juoksun jälkeen muilta. Ja tässä on lopputulema, kun kello soittaa viimeiselle kierrokselle. On Sandell-Hyvärinen aivan ylivoimaisessa johtoasemassa. Kisan kakkosena etenee tällä hetkellä Forssan Salamien Anna-Mari Määttänen, joka puolimatkassa muutaman kierroksen ajan hyödynsi hyvin peesiä ja pystyi pudottamaan muut juoksijat vauhdistaan, mutta kovin pitkään hän ei Sandell-Hyvärisen vauhdissa pysynyt, ja näin Anne-Mari saattaa kaikessa rauhassa omaan vakaaseen tahtiinsa edetä kohti viidettä Suomen mestaruuttaan tällä 10 000 metrin matkalla. Ja samalla hänestä tulee sitten näiden kisojen ensimmäinen tuplamestari. Takana jo siis 5000 metrin voitto. Myöhemmin tänään Luis Corir yrittelee sitten samaa temppua, kun miesten 5000 metriä tulee vuoroon. Ja Sari Keskitalollakin on 200 metrillä sitten mahdollisuus viikonvaihteen tuplamestariksi. Mutta tässä on jo tuplamestaruus käytännössä varmistunut. 100 metriä matkaa maaliin. Ja 21. mestaruus kaiken kaikkiaan. 10 maastosta, 11 nyt radalta. Ja voittoaika on 33.44.18. Ja se on hyvä aika. Se on minuutti ja 10 sekuntia parempi kuin viime vuotinen. Ja Anne-Mari lähti 3.20 ja 3.25 väliin olevia tonneja juoksemaan. Juoksi tasaisesti kaikki 10 tuohon välikköön, ja se on sellaista ylivoimaista vauhtia, johon ei tässä maassa ole kenelläkään muulla vastata. Melkoinen soolo, upea esitys ja ansaittu mestaruus. Ja kun näitä tuplamestareita esiin nostin mahdollisia, niin Mari Järvenpää, Kaaris Tuurbakka, totta kai siihen ryhmään on vielä hyvä nostaa. Mutta Anne-Mari Sandell-Hyvärinen on urakkaansa tehnyt Suomen mestari niin 5 kuin 10 000 metrillä. Kaikki muut sinne päälle, eli kauemmaksi pitalitaistosta he taistelevat Ranssissa. Naisten kuulantyönnön loppukilpailu on edennyt 4. työntökierrokselle. Kilpailua johtaa nyt työntövuorossa oleva Johanna Pulkkinen. Suvi Helin on kakkosena tuloksella 14.62, Niina Kelo on kolmantena, ja nyt tulee jälleen pitkä päälle 15 metrin työntö. Pulkkinen on tässä vaiheessa ihan omilla lukemillaan vielä, koska Kelon kolmospaikka tulee tuloksella 14.46. Tokihan Johannakin on vielä omasta tämän kauden tasostaan metrin verran jäljessä. 15.12 siis ennen tätä kierrosta, ja nyt tulee 15.33. Hän vahvistaa asemiaan kilpailun ykkösenä. Naisten 10 000 metrin lopputuloksista muodostui lopulta seuraavanlaiset. Turuveikkojen Anne-Mari Sandell-Hyvärinen viides Suomen mestaruus tällä matkalla, 21. kaiken kaikkiaan. Anna-Mari Määttänen Forssan Salamat hopeaa ja Maria Söderström pronssia. Naisten kuulantyönnössä on kuudes ja ratkaiseva työntökierros. Kilpailun kakkosena olevan Nokian urheilijoiden Suvi Helin työntövuoro 14.62 oikeuttaa kakkospaikkaan. Ja tietysti Suomen mestaruuteen vaadittaisiin sitten jo tämän kauden parasta ja hyvin lähelle myöskin omaa ennätystä, koska ennätys on 15.50 ja Johanna Pulkkinen johtaa tuloksella 15.33. Suvi on voittanut 3 edellistä Suomen mestaruutta, mutta nyt tänään sellaiseen vaaditaan kyllä tosi kova suoritus, ja sitä ei tällä viimeiselläkään tule. Näin ollen tulokseksi 14.62, ellei viimeisellä sitten lisäsenttejä siihen saada kahmittua. Niina Kelo kilpailussa kolmantena tuloksella 14.46. Ja tämä viimeinen työntö Suvilla 14.20 hänen parhaakseen jää 14.62. Niina Kelo viimeistä kertaa kuularingissa tänään. Hän on kilpailussa tällä hetkellä kolmantena. Suvi Helin on oman urakkaansa siis jo päättänyt, joten kakkossijasta tässä.